Sairas. Tää on telinen. Mä sain. Tullisali 2 kertaa tänään. Studiolla tekemässä musiikkia. Joka päivä tehdään lisää musiikkia. Yöpime. Rakkaat kuulijat, vuosi 2023 on ollut meille ylivoimainen. Just se. Kiitos kaikille ihmisille, jotka on kuunnellut meidän musaa Spotifyssa. Se merkitsee paljon. Kaikkea hyvää sinne ja nähdään keikoilla. Ja hetken kuluttua, kun ohjaamo on valmis, niin päästään ensimmäisen terin.